Kyllä, tule sinäkin uimaan kanssani. Uiminen on niin ihanaa. Ihanaa! Tule jo. En minä voi. Hei tytöt! Milla, miksi sinä et ole uimassa? Hei Anna, minä en osaa uida. Älä välitä Milla, minä opetan sinua uimaan. Tadaa! Tarvitsemme uimarenkaan. Renkaan ansiosta sinä pysyt pinnalla. Ja seuraavaksi tarvitsemme kellukkeet. Nyt voit mennä uimaan, Milla. No, minä yritän. Älä pelkää, Milla. Hyvin se menee. Rohkeasti, Milla. Luulen, että onnistun. Uinti on tosi kivaa. Sinähän uit hienosti, Milla. Joo, mutta minä haluaisin uida vielä nopeammin. Pyydetään siis apua miekkavalaalta. Hei pieni miekkavalas, voisitko kuljettaa Millaa vähän selässäsi? Totta kai! Hei Milla, kiipää selkääni! Mahtavaa! Matkaan pieni miekkavalas! Pidä hyvin kiinni! Tämä on tosi kivaa! Uidaan yhdessä! Ottakaa koppi! Ota kiinni! Sain kopin! Tule vähän lepäämään, Milla! Kiitos, pieni miekkavalas! Ilo oli minun puolellani! Ja nyt kuivataan sinut. Minäkin haluan uida niin kuin merenneito ja miekkavalas. Arvaa mitä? Minä voin taikoa sinulle pyrstön vähäksi aikaa. Nyt minä olen ihan oikea merenneito. Kiitos pieni merenneito. Ei kestä. Ihanaa. Merenneito, voisinko minäkin saada pyrstön? No totta kai, Anna. Mitä tapahtuu? Wow. Ihanaa. Nyt minullakin on ihan oikea merenneidon pyrstö! Kiitos, pieni merenneito! Ei kestä, tytöt! Entä sinä? Haluaisitko sinäkin merenneidon pyrstön? Näkemiin!